Ei taida Ransu nyt tulla leuaverosta mitään. Sun täytyy laittaa leukka siihen tangon päälle eikä mennä puremalla läpi. No niinhän mä Ei kai vaan sattunut. No ei varmana kyllä sattunut yhtään. No hyvä. Mutta hei, mitäs jos olisi oikeasti sattunut sillä lailla kipeästi, niin mitenkäs sitten olisi toimittu? Sitten soitetaan hätänumero. Joo, hätänumero. Mikäs se semmonen numero? Hätänumero voi aina soittaa, jos on vaaratilanne tai hätä. Jaa, voi. Ilmarin soitto hätänumeroon pelasti metsän. Siinä olisikin meinaa palannut mettää poroksi aika paljon ilman valppautusta. Hienosti Ilmari myös opasti palomiehet palopaikalle. Hätänumeron kun soittaa on tärkeää kertoa kuka soittaa ja mistä. Siis niin kuin esimerkiksi, että täällä Ransu urheiluhuoneessa, pelastuslaitos, Tampere. Ja on myös tärkeää kertoa mitä on tapahtunut, niin kuin Ilmari kertoi metsäpalosta. Juu, se olisi varmaan tärkeää. Hei, kokeillaanko hätänumeropunnerusta? Mikä se on? No se on vaikka tämmönen, että 1, 1, 2. Koitetaan vaan. 1, 2. No niin. Joo. 1, 1, 2. Joo, hyvin sujuu. 1, 1, 2. Ei savua ilman tulta, siksi otan